Tässä videossa mä oon tässä nyt mun ikiammalla serverillä. Mä oon chatissa tällä hetkellä, niin mä kirjoitan tänne, että se kuka vastaa ensimmäisenä, niin saa shoutoutin. paitsi Kobbis. Niin Kobbishän on siis se isäukko siinä meidän videoissa. Laitetaan vaan. Näyttääpä siltä, että 25 minuuttia myöhemmin käyttäjä Oreo sanoi moi. Shoutout Oreolle.